Sitten viivan kautta HPK levittää Jesper Lindgren laukoon ja Valtola blokkaa tämän erinomaisesti. Kalle Valtola, jolla ikää. Näin, sitten katsellaan aivan jonnekin muualle. Kuossa niin Olli Valtola on siinä tilanteessa ja nyt katseen, mitä tekee Jesper Lindgren. Loistava karvaus ja Olli Valtola pistää ensimmäisessä ottelussaan liigauran ensimmäisen maalin. Siiki, loistava karvaus. Hyvä veto. Jotenkin ei Larmikaan ihan odottanut noin pienestä kulmasta, kun lähtee sitten. Nurmi lähtee kääntämään ja kääntää yllättävän laukauksen pienestä kulmasta, mutta Larmi peittää etukulmaan. Kainulainen. Kiekko lipsahtaa ja nyt tulee sitten sellainen tilanne tietenkin debutantti maalivahdille, vaikka on nostettu esiin. Hän on aloittanut hienosti. Nyt tulee sitten sellainen asia, mikä hänen pitää nopeasti nolla. Aina pahoin tässä kerkee maalivahti liikaa miettii, liian monta asiaa kerkee tässä kohtaa miettiä, että mitäpä kiekolle tee, kun se tuohon tulee. Se pomppaa just siinä. Tuo on niin kuin, sanotaan kainulaiselta, aivan täydellinen laukaus, missä kohtaa sen kiekon pitää niin kuin pomppata. Ja jos Kaskiselle. Kaskinen eteenpäin, Budish. Jenkkihyökkäjän rystylevitys tulee perille, sitten maalin eteen, Budis pääsee paikkaan, kääntää ja toinen yritys onnistuu! Valmentajan kannalta, mitä sanotaan, että no, ei mielellään näitä, mutta se menee perille asti ja sieltä toimitetaan, onko se kakon jalkaan osuu luistimen tuossa noin ja selkeä, oliko tahallinen jättö kakolta tuohon Budisille, joka pääsee kaksisi Larmin kanssa ja vie sen maaliin sitten tuolta noin. Erinomainen tilanne. Kauden 15 maali Budisille. Kolmannen täysi liigakausi viime kaudella. 10 maalia, 21 tehopistettä. Kyllä. Juuri näin. Erittäin hyvät askelmerkit siinä. Viimeinen minuutti käy. Erosen laukaus ja muuttaa suuntaa. Muuttaa suuntaa ja pomppaa niin. En nähnyt kans kumpaan sen tasolla HPK-kaverin mailaan, minkä se osui. Näitä on tullut tässä ekassa erässä HPK pelaajista menee muuttaa suuntaan. Joo, mutta näitä niin kuin ränni, okei, nyt Larmi itse ampui sen ränni, mutta tässä on tullut monta pakkien, HPK-pakkien ampumaan ränniä. TPS painostaa hyvin, mutta kyllä se kumminkin se jalkaliike ja puhettu omissa pikku syötölle enemmän. Ja Mikkilän siirto, nyt tulee Innala. Innala kantaa siitä jälleen tuttuun liikkeeseen palven edestä ja Innala pörrää edelleen. Liikettä Innala pitää yllä. Löytyykö syöttöväylä? Laatikainen yrittää kääntyä maalille. Jack Budis seisoo edessä. Tuulola kamppailee, päätyy Forsströmin kanssa. Budis tulee laidalle. Laatikainen kääntö. Lusenius, nyt on paikka! Ja tästä tulee todella kiimainen loppu. Se meni tuonne Laatikaiselle. Siellä oliko Budiskin vielä aika syvällä tuolla. Tästä jo Budis menee aika syvälle ja Laatikainen jää vapaaksi tuonne viivaan. Ja tuo tuplaus käännös tuo kulmassa. Sitten jää hetkeksi aikaa, jää tuossa vapaa. Ekkestö Juuso ottaa väärän liikkeen tuonne etutolppalle oikeastaan. On tuossa maali edessä vähän niin kuin siinä linjalla, minnekä voisi toi syöttö katketa. Jonne Virtanen jaksaa kyllä raapia näissä tilanteissa, se on ihan selvä asia. Sitten on paikka Väyrysellä, Väyrynen, ja nyt tää Jack Budis ja ratkaisee tämän ottelun. Illan toinen maali Jenkki hyökkääjälle. Tuon keskemmät, sitä ei voi enää ampua. 21 sekuntia jää kelloon. 4-2. Jack Budis tänään 2+1. Ei päässyt kuulla viittä vastaan HPK enää ihan niin kuin unelmapaikoille. Tuossa teki hyvin TPS, mitä ei saa tehdä Villakuutta vastaan. Ei saa passivoitua. TPS ei passivoitunut, antoi koko ajan painetta, vaikka HPK tuli helpokohti sisään tuonne. Mutta siellä alkoi paine sinne ja Virtanen tappeli tosi hyvin tuo kulmassa. Ehkä toi Turusen hajonnut mailla tuo pikkusen häiritti, ettei päässyt HPK kierrättämään painetta toiselle puolelle. Joutui pitämään kiekon tuo koko ajan vähän jaloissaan ja silloin pääsi TPS iskeen siihen. Ja